No niin, osa 2. Asiakaspalautteeseen vastaaminen. Eli asiakas laittoi meille palautteen, jossa hän arvosteli meidän työntekijämme fyysistä ominaisuutta. Ja laitoin näin, että hei, kiitos viestistä. Haluan kuitenkin todeta, että osa palautteesta kohdistuu työntekijän ulkonäköön sekä oletuksiin hänen työkyvystään. En pidä tällaista arviointia asianmukaisena, sillä työntekijän painon, kehonrakenteen tai yksittäisen työasunnon perusteella ei voi tehdä johtopäätöksiä hänen ammattitaidostaan tai kyvystään hoitaa tehtävänsä. Kylmäkallosteiden täyttäminen tapahtuu usein hyvin matalalla työskentelytasolla, minkä vuoksi työntekijät käyttävät tilanteeseen sopivia työasuja. Jos huolenne liittyy työergonomiaan, voi vakuuttaa, että kiinnitämme siihen jatkuvasti huomiota, tarjoamme henkilöstömme tarkoituksenmukaista työvälineitä työskentelyolosuhteita. Työergonomia on meille tärkeä asia ja käymme niitä käytäntöjä henkilöstön kanssa säännöllisesti läpi. Kauppiaana pidän tärkeänä, että myymällä henkilöstöään kohdellaan kunnioittavasti. Rakentava palaute toiminnasta on tervetullut, mutta työntekijän ulkonäköön, kehonrakenteen tai henkilökohtaisten ominaisuuksien arvostelu ei kuulu sellaiseen palautteeseen, jota voisin pitää perusteltuna. Ystävällisin terveisin Ali Jahangiri, kauppias. Mitä mieltä sä oot? Sä et ole tyytyväinen. Ei, mun mielestä se on hyvä. Ootko sä muka tyytyväinen tähän? Siis joo. Mä olisin kirjoittanut paljon pahemmin ton. Se alkuperäinen, minkä mä kirjoitin, niin mä laitoin sen tuohon tekoälyyn, että arvioi asiakkaan palautteen sävy sekä vertaa siihen, mitä minä olen laittanut. Sitten se sanoi, että jos haluat tuhata asiakassuhteen täysin, niin tämä on täydellinen siihen. Ja musta vähän tuntuu, että tämä voisi olla ihan hyvä. Mä en hyökkää hänen kimppuun, mutta kuitenkin sanon sen, että hei, mä en pidä tätä yhtään asiallisena.